Monessa oppilaitoksessa oppilaat kuvaavat ympäristöään joko huvikseen tai osana opiskeluaan. Jokaisen kameran heiluttajan olisi hyvä tuntea nämä 10 perusohjetta. Nämä ohjeet koskevat valokuvausta, videokuvausta ja äänitallennusta. Aloitetaan vasemmalta. Jos tallenteessa esiintyy teoksia, syntyy niistä kopioita, joten ollaan tekijänoikeuspulman äärellä. Teoksen tekijältä olisi saatava lupa kopion tekemiseen ja jatkokäyttöön. Joissain tilanteissa laki antaa suoraan oikeuden teoksen tallentamiseen. Jos teos on sivuosassa, saa se olla tallenteessa. Jos siis kuvassa näkyy vaikkapa maalaus tai videossa soi taustalla hissimusiikki, eivät ne ole ongelma, jos tallenne toimisi yhtä hyvin, vaikka siinä esiintyisi jokin toinen maalaus tai musiikkikappale. Freedom of Panorama-nimellä kulkeva oikeus sallii rakennetun ympäristön kuvaamisen. Rakennukset ja pysyvät taideteokset saa siis kuvata, ja kuvia voi myös hyödyntää, ainakin epäkaupallisesti. Ilman tätä pykälää omien turistikuvien julkaisu olisi tekijänoikeusrikkomus. Jatketaan kuvan oikean puolen säännöillä, jotka ovat varsin ehdottomia kieltoja. Oleskeluoikeus määrittää, missä tiloissa saat tehdä tallenteita. Jos et saa olla jossain, sieltä tallentaminen vaikkapa ikkunan läpi tai aidan läpi kulkee rikoslaissa salakatselun tai salakuuntelun nimellä. Et voi esimerkiksi kuvata päiväkodin pihalla olevia lapsia aidan yli, jos sinulla ei ole oikeutta mennä pihalle. Kotirauhan piirissä ei kukaan saa kuvata ihmisiä ilman näiltä saatua lupaa. Kotirauha koskee kaikkia tiloja, joissa yövytään, kuten koteja, hotellihuoneita ja asuntoautoja. Lastenjuhlissa, jotka järjestetään kotona, ei siis tarkkaan ottaen kukaan saisi kuvata muita, ei edes asunnon haltija ilman kuvattavien lupaa. Toisten kuvaaminen tai kuvan julkaisu siten, että se on omiaan aiheuttamaan halveksuntaa kuvatulle henkilölle, on rikoslaissa kielletty. Edes kuvien ottaminen omaan yksityiskäyttöön ei ole sallittua. Lopuksi keskisarakkeen tilannekohtaiset ohjeet. Monissa tiloissa, kuten kaupoissa ja kouluissa, on omat sääntönsä kuvaamisesta, joita on hyvä noudattaa. Säännöt eivät perustu lakiin, mutta sääntöjä rikkoivat voi tilanomistaja poistaa paikalta ja antaa heille porttikiellon. Julkisessa tilassa saa kuvata ihmisiä, kunhan paikalla on enemmän kuin yhden organisaation väkeä. Kuvia julkaistaessa ei ihmisten nimiä saa kuitenkaan mainita ilman lupaa. Koulun sisäisen tapahtuman yleisöstä ei siis saisi julkaista kuvia, jossa kasvot näkyvät, mutta jos yleisössä on myös ulkopuolisia, on kuvan julkaiseminen sallittua. Mainoskäytössä ei saa näkyä kenenkään kasvoja tunnistettavasti ilman nimenomaista lupaa mainoskäyttöön. Nykyisin mainoskuvakin on vähän vaikea määritellä, mutta jos kuva on irti asiayhteydestä, niin aletaan olla mainoskäytön puolella. Kannattaa kysyä itseltään, että jos omat kasvot löytyisi kaavaillusta käyttötarkoituksesta, tulisiko siitä hyvä mieli? Jos ei kannata muidenkaan kasvoja käyttää ilman heiltä saatua lupaa. Lopuksi hyvä muistuttaa, että kohteliaisuussäännöt voivat monesti edellyttää luvan kysymystä, vaikka laki ei sitä edellyttäisikään. Jos et ole varma, kysy kuvattavalta lupa. Vaikka teoriassa lain mukaan saat ottaa lähikuvia ihmisistä uimarannalla tai lapsista kaupungin puistossa, kannattaa käyttää harkintaa.